mitä paketti mulla on tänne. 7,5. Näin saisi olla kyllä joku kunnon pikaavaussysteemi. Eikä tälle tarvii kaikki yksitellen käydä lävit. Anderson. Ei, kun 7,4. 7,7. Toinen 77. Tataa. Ja nyt vielä 75 siitä. No avataan vaikka se ensin. Seiskakymppi. Niin niitä hyviä pelaajia. Ei kun tulee jotain maalivahdin maskeja. Tarvii hyviä pelaajia täällä. Mä... Rempe 72. Rempe 72. Niinku... Backströmi 7,1 ja 7,5 Komarovi sieltä. Olisin halunnut niin kuin jonkun 80 pelaajan täältä, mutta ei kuin. Miten Rempekin voi olla vaan 7,2 pronssipelaaja? Ja sitten jostain IFKistä Komarovi on parempi. Random 79 overall. Taylor Hall. Vasen White. Ja random 82 overall. Cover athlete player. Kuka muu mukaan? Kirk McLean. No, se tuli mulle nyt sentään parempi moke, että joo, viime moke oli 79. Ei niin, tervetuloa. Täällä on paremmat kentällisetkin hyökkäyksessäkin, joo. Niin Taylor Hall tuli kakkosketjuun. Tässä puolustus.
Siellä on vieläkin tää 7.3. Mitäs näyttää mun rankkarikisaa? Joo, ihan jees. Maalivahdit, se on, se meni ykkösmaalivahdiksi. Mitä eroa tossa 25 on viime vuoden? Miks kannattais ostaa uusi? Tässä on ajoitetut one-timerit, sitten olevinaan tekoäly parannettu, sitten ne niinku väistelee tota, niinku muita pelaajia paremmin. Ennen se vaan aina törmäs silleen toiseen pelaajaan, nykyään se vähän niinku tajuaa väistääkin sitä. Tässä muut. L2 luistelee nykyään niinku koko ajan maalia päin. Esimerkiksi voi tehdä tälleen. Noin. Tota ei voinut viimein nähdä sitä. Mutta muuten on hyvin samanlainen. Hyvin vähän parannetut grafiikat. Olemattomasti parannetut grafiikat. Nyt kun niitä mailapuolustuksia tehdä tällä. Vaan se kiekko, niin mä tökkään sitten pois, joo. Eiku, soita vaan vastustajallis. Noin. Vielä yksi mailapuolustus Makari. No niin, tuli kasvattu. Se on Makari. Kuulla. En mä halunnut purkaa sitä, kun mä halusin se Makari. Se on se Makarin tämmönen. Haluan pelata Makarilla. Voisitko vaihtaa Makariin? Haloo. Ei halua vaihtaa Makariin. Sainpas vaihtaa. No niin, sit vaan peli poikki tätä teitä. Ja sieltä. Yhdeksän kuu, Rantanen tekee.